Huolehdin näöstäsi. Näkö tarjoaa meille yli 80% tietoa ympäristöstämme. Siksi on niin tärkeää huolehtia siitä koko elämän ajan. Joskus vain joku läheisistäsi menee näöntarkastukseen. Ne voivat sisältää tippojen antamisen lääkärin tai sairaanhoitajan toimesta. Tipat laajentavat pupillia, mikä mahdollistaa lääkärin tarkastaa silmiä tarkasti. Ilman näitä tippoja tutkimus ei olisi mahdollista. Tipat saavat pupillit pysymään auki riippumatta valon voimakkuudesta. Tätä ilmiötä kutsutaan tieteellisesti pupillilihaksen tilapäiseksi halvaantumiseksi. Muutaman tunnin kuluttua tämä vaikutus häviää ja pupillit reagoivat jälleen valoon, laajentuen pimeydessä ja supistuen kirkkaassa valossa. Pupillit säätelevät valon määrää, joka pääsee silmään. Valo on energiaa. Mitä enemmän valoa, sitä enemmän energiaa verkkokalvo absorboi. Turvallisuusnormit määrittävät, kuinka paljon energiaa on turvallista näölle. Tippojen käytön jälkeen silmät ovat alttiimpia valon haitallisille vaikutuksille. Sen voimakkain lähde ympäristössämme on aurinko. Aurinko säteilee valtavaa energiaa, joka voi vahingoittaa verkkokalvoa. Normaalisti supistuneet pupillit suojaavat auringon valolta, mutta tippojen antamisen jälkeen tämä luonnollinen suoja on poistettu. Suojatakseen silmiä tippojen antamisen jälkeen riittää, että käyttää aurinkolaseja. Tämä yksinkertainen toimenpide voi estää näön vaurioitumista. On tärkeää, että kerrot muille tästä uhasta. Muista, että laajentuneet pupillit, jotka eivät reagoi valoon, ovat vaarallisia. Suojaa silmiäsi ja informoi muita tästä riskistä. Aurinkolasien käyttäminen tippojen antamisen jälkeen on hyvin pieni vaiva, joka voi suojata silmiäsi vakavilta ja pysyviltä vaurioilta. Huolehdin näöstäsi ja läheistesi terveydestä